Omistus- ja vuokra-asuntojen välillä vallitsee asuntomarkkinoilla tietynlainen kauhun tasapaino, jota keinulautailmiöksikin voidaan luonnehtia. Silloin kun omistusasuntoja ostetaan ja myydään vilkkaasti, niin silloin vuokramarkkinalla on hiljaisempaa. Ja vastaavasti, niin kuin me ollaan nyt viime talvena nähty, että kun asuntokauppa hiljenee, niin silloin vuokramarkkinalla räjähtää. Räjähdys näkyy vuokrien selvänä nousuna. Tuoreimpien tilastotietojen mukaan vapaarahoitteisten asuntojen vuokrat nousivat alkuvuonna pääkaupunkiseudulla lähes 7% edellisestä vuodesta. Muualla Suomessa nousuvauhti oli yli puolet hitaampaa. Vuokratasojen ero uusissa ja vanhoissa vuokrasopimuksissa on samalla kasvanut varsinkin pääkaupunkiseudulla. Vuokrankorotuksia on kahdenlaisia. Ensinnäkin on vuosittaisia indeksikorotuksia, joiden tarkoitus on pitää se vuokra suhteessa muuhun kustannustasoon ikään kuin paikallaan. Mutta jos vuokra on jäänyt jälkeen yleisestä markkinatasosta, niin silloin vuokranantaja voi käyttää niin sanottua tasokorotusta, eli maksimissaan 15% nostaa vuokraa kerralla. Mä pidän hyvin todennäköisenä, että jyrkin nousu on nyt nähty. Eli asuntokauppa on pikkusen virkistynyt, ja se on tehnyt sen, että nämä kaikkein kovimmat vuokrannousupaineet on nyt asettumassa. Sitä iso vanhojen sopimusten kantaa niin korotetaan vaiheittain markkinavuokrien tasolle, ja se tulee sitten tekemään sen, että kokonaistilastossa vuokrat nousee vielä koko vuoden. Vuokra-asuntomarkkinoilla vallitsee siinä mielessä samanlainen tilanne kuin omistusasuntomarkkinoillakin, että isojen asuntojen kysyntä on laimeaa ja isompien asuntojen vuokrat ovat jopa laskussa tarjonnan lisääntyessä ja ihmisten halutessa vähentää menoja. Monissa tapauksissa on tultu vuokralaisten maksukyvyn äärirajoille, ja selviä merkkejä siitä on se, että ihmiset muuttaa pienempiin asuntoihin tai sitten kauemmas kaupunkien keskustoista. Uusia vuokra-asuntoja ei ole juurikaan rakennettu, mutta sen sijaan vuokramarkkinoille on tullut lisää tarjontaa, koska myymättömiä asuntoja on siirtynyt tuhat määrin vuokra-asunnoiksi. Uusia niin sanottuja sesonkivuokranantajia on tullut markkinoille myös osakemarkkinoilla tapahtuneiden rajojen muutosten takia. Siinä vaiheessa, kun pörssi sukelsi, niin siirtyi asuntosijoittajaksi tahoja, jotka aiemmin oli muissa sijoitusmuodoissa, eli he vaihtosijoitusinstrumenttia. Sesonkivuokranantaja omalta osaltaan on helpottamassa kasvukeskusten vuokra-asuntopulaa. Toisaalta voidaan ajatella niin, että muutoinkin asuntosijoittajaksi tarvitaan uusia tahoja, että nyt on tullut uusia asuntosijoittamista kiinnostuneita henkilöitä, jotka sitten toivottavasti myöskin pysyvät asuntosijoittajina myöhemminkin. Uusiin toimijoihin aina liittyy riskejä siinä mielessä, jos ei ole kokemusta vuokraantajana toimimisesta, niin voi olla, että ei osata riittävällä tavalla aina ottaa selvää asioista tai tehdään sopimuksia, joissa ehkä otetaan ehtoja, jotka on meidän lainsäädännön vastaisia tai muutoin eivät ole kovin sopijaosapuolten kanssa kannalta hyviä tai muutoin niin kuin selkeitä ehtoja. Uusien ja entisten vuokranantajien sekä vuokralaisten kannattaa ehdottomasti tutustua hyvän vuokratavan pelisääntöihin, jotka vuokra-asuntomarkkinoiden osapuolet ovat yhdessä koonneet ja julkaisseet. Helppolukuinen opas on käännetty myös englanniksi ja ruotsiksi, ja venäjänkielinen versiokin on vireillä. Osaamiseen liittyy hieman riskejä ja toisaalta sitten tavallaan siihen niin kuin vuokranantajana toimimisen pitkäjänteisyyteen tai pysyvyyteenkin liittyy riskejä. Jos tavallaan kohde on laitettu vuokralle vaan sen takia, että se ei mennyt kaupaksi, niin varmaankin on hyvin luonnollista, että kyseinen vuokranantaja sitten on kuulolla ja seuraa markkinatilanteen kehittymistä ja voi hyvinkin lyhyellä aikavälillä sitten olla myymässä kohdetta. Vuokralaisten kannalta nykyiseen markkina- ja taloustilanteeseen liittyy muitakin uhkakuvia. Meillä on edessä merkittävä riski siihen, että kun vuokralainen kohtaa maksuvaikeuksia esimerkiksi työttömyyden vuoksi, niin yhteiskunnan mekanismit toimii liian hitaasti. Eli ei saada työttömyyskorvausta, ei saada sosiaalipuolen tukia riittävän nopeasti, vaan tämä työntekijä ehditään häätää ennen kuin byrokratia pystyy tuottamaan ne päätökset, että hänen vuokra-asumistaan tuetaan. Niin nyt mä haastasin kyllä valtio- ja julkishallintoa ripeisiin toimiin tämän epäkohdan korjaamiseksi. Vuokra-asuntomarkkinoiden mielenkiintoisiin nykypiirteisiin kuuluu se, että työsuhdeasunnot saattavat tehdä uutta tuloaan. Työsuhdeasuntojen verotusarvot on hyvin matalia. Ne on tyypillisesti alle puolet näistä vuokratasoista. Eli se tarkoittaa sitä, että jos työntekijä vuokraa itselleen asunnon ja sitten työnantaja maksaakin vuokran, niin tällaista järjestelyä verottaja tukee vahvasti.
Sekä vuokralaisten että vuokranantajien etujärjestöt pohtivat nyt yhdessä viranomaisten kanssa työsuhdeasumisen tämän ajan periaatteita ja käytäntöjä.